Tämän päivän ammatillisessa osaamisessa niin kansainvälisyys alkaa jo olla sellaista perusosaamista. Kyllä se kuuluu jokaisen opiskelijan niin kuin varustukseen tietyllä tavalla ja se kuuluu myös oppilaitosten arkeen. Kieli ehkä on semmoinen iso niistä englannin käyttämistä. Olen oppinut tosi paljon ja toisten niin kuin maiden kulttuuria ja minkälaista niillä on ehkä se koulu ja miten se eroaa sitten meidän niin kuin tällainen Suomen koulusta. No, opiskelijat saavat uusia kavereita. Meillä on aika pieni koulu, niin silloin heidän opiskelijapiiri tavallaan kasvaa moninkertaiseksi. Sitten he oppivat erilaisia uusia taitoja, kielitaitoa muun muassa, mutta myöskin erilaisten sovellusten käyttöä. Kansainvälisyyden kauttahan voi kehittää sellaisia tulevaisuuden taitoja, jotka on aika vaikea harjoittaa monessa muussa oppimisympäristössä, kuten uuden kohtaaminen, resilienssi, sellainen tehokkuus vähän niin kuin paineen alla. Ja sitten tietysti kulttuurin välisiä taitoja ja osaamista, joka liittyy siihen, että käydään eri kielillä vaikkapa kauppaa tai tehdään yhteistyötä. No, onhan se tietenkin sillä lailla tärkeää, että kun mekin olemme matkailupalveluiden tuottajiksi opiskelmassa, niin osaamme kertoa että perustietoja tietenkin ulkomaista ja Suomesta. Sittenhän se on tietenkin se, että pääsee tutustumaan ulkomaihin, niin se on minun mielestä todella tärkeää. Ne edistää erityisesti työelämän pehmeitä taitoja ja niitähän ovat esimerkiksi vuorovaikutustaidot, tietotekniset taidot, ongelmanratkaisu, kriittinen ajattelu ja luovuus. Opiskelijat voivat myös luoda omia verkostoja ja saada ystäviä. Tämä on turvallinen oppimisympäristö, jossa aremmatkin ja kielitaidostaan epävarmemmat opiskelijat voivat tukeutua esimerkiksi luokkakavereihin, eivätkä silti jää ulkopuolelle kansainvälistymisen polulta. Yhteiskunnassa ja kansalaisena toimimisen opinnot sopii minusta erinomaisesti eTwinningiin. Siellä ollaan opiskeltu muun muassa Euroopan eri maita, kulttuureja, kieliä ja sitten olemme suunnitelleet Interrail-matkan, jossa budjetoitiin matka. Ja se oli osa matematiikan opintoja. Minä toimin itse matkailualan opettajana ja oikeastaan ihan kaikenlaiset projektit ovat sopivia meille. Olen tehnyt esimerkiksi projekteja tilastomatematiikasta ja matematiikka yhdistää oikeastaan kaikkia maita ja siinä ei tarvitse välttämättä kovin hyvää kielitaitoa. Ja taide- ja luova ilmaisu opinnoissa voidaan hyödyntää vaikka tekemällä joulukransseja, niin kuin meidän tämänhetkisessä projektissa ollaan tehty, ja kaikkia muita askartelua ja tämmöiseen taiteeseen liittyviä juttuja. Ja sitten oppilaitokselle kansainvälisyyshän on tärkeä kehittämisen väline. Sen kautta voi verrata itseään muiden maiden ammatillisen koulutuksen järjestelmiin ja myös saada kuvaa siitä, että millaisella osaamistasolla globaalisti liikutaan eri sektoreilla. Itse asiassa olen muuttanut koko opetustapani täysin erilaiseksi eTwinningin avulla.